Tervetuloa Intiaan. Kiitos. Matha on Miko ihan bändin kanssa täällä. Mitä ihmettä on tapahtunut? Täällä on tutun näköisiä, mutta silti uuden näköisiä miehiä sulla. Joo. Meillä on tässä Alarik Valamo ja sitten Anttila Nolli. Sä oot heidän kanssaan historian saatossa kerennyt tekemään sitä sun tätä ja nyt olette taas saman pyöreän pöydän äärellä. Alarikin kanssa kerettiin tekemään aikanaan monta vuotta ja Ollin kanssa ollaan tehty silloin tällöin jotain pientä kivaa ja nyt soitetaan kimpassa tänään klubi. Miten sä päädyit tämmöisiin herrasmiehiin? No kun ei ollut muita vaihtoehtoja. Ei vai. Tähän tasaa tämmöistä. Alarikki tuli mukaan kuvioihin vähän niin kuin yhtäkkiä, että en asiaa kerennyt ajattelemaan juuri tuntia kauempaa, kun Simon kanssa tiet erkanivat, niin Alarikin kanssa jo juteltiin, että hän voisikin tulla tähän porukkaan soittaa. Se lähti vähän niin kuin sillä, että lähdettiin kokeilemaan, että olisiko se kiva. Kyllähän se oli. Ei. Sunkin mielestä oli kiva. Oli. Se oli vähän semmoinen, että käydään nyt soittelemaan. Niin. Mitä sä teit tässä välissä, kun te olitte vähän aikaa eri projekteissa ja eri hommissa? Ihan aikuisten töitä tehnyt ja sitten, mutta on muita yhtyeitä ollut, mitä on vieläkin pystyssä, on Jalava ja Claudicators ja sitten erilaisia prokkiksia. Aika riitti vielä kolmanteen bändiin. Joo, ainakin toistaiseksi. Että aika sessioluonteisesti menee. Katsotaan sitten, että... koska sä eroot päätyt. Niin. Ei vaan, että kyllä ne on ihan järjestelykysymyksiä, että miten niitä keikkoja sitten lähtee kaupittelemaan ja tekemään. Ja Olli ei vielä ilmoittanut meille, että haluatko olla bändissä, se pitää meitä jännitä. Niin, että onko tämä, että sä tiedät, mutta sä vaan niinku sitä se ei kerro meiltä. Joulu tulee vasta parin kuukauden päästä. Se odottaa palkankorotusta. Niin. Vähän semmoinen taktiikka, että rupatellaan nyt ensin. No, kyllä tuosta satasesta riittää. No näin. Te olette tänään varmaan kaikille semmoisena niinku kotikenttävaarina ja lavana tutulla Tampereen klubilla. Joo, ja pitkästä aikaa. Muistatteko koskaan kukakin on viimekään? Muisteltiin just, että mennään varmaan sinne 2011 tietämille. Tai no okei, eräs Vince piti joku 30, niin siellä varmaan tuli oltu. Mä oon myöskin tämän erään Vincen kanssa soittanut viime vuonna, mutta oman bändin kanssa viimeksi 2011 tai 12, jompikumpi. Joskushan täällä oltiin tämän tästä. Koska sä oot ollut? Kyllä mulla on varmaan tänä vuonna tai viime vuonna ollut. Lumouksessa taisin soittaa viime vuonna. Alarik on ollut tässä vuosien varrella paljon suositumpi kuin me. Ainakin klubin. Ne. Oma uranihan lähti huipulta. Ja minkälaisia muistoja teillä on klubista? Tietysti paljon siellä on kerennyt tavattua ja paljon vettä virran. Niin kun ei oikein muista mitään. Niin sehän se, että kun ne vuodet oli niin hämäriä. Niin. Hyvä sauna. Ei, kyllä siellä on paljon tullut saunattua ja helvetin hyviä keikkoja soittua. Klubilla niin. En muista koskaan, että olisi ollut huono. Sulla on huono vähän, keikka. Sulla on vähän eri. Niin, joskus on ollut jotain teknikalissua muistaakseni jollain keikalla, mutta kyllä siellä niin hyvän, vähän siellä on puitteet on viimeisen päin. Vai viittaatko johonkin? Ei, kun mä muistelin sen, että monen keikan jälkeen Anttila saattoi olla sillä lailla, että mikähän siinä taas oikein? Niin, no joo, en tiedä, se on ollut varmaan jotain yksittäisiä fiiliksiä, mutta silloin oli tietysti rockiunelmat eli ja Mä luulen, että oikeasti se vika oli siinä, että sulla oli kaksi kieltä liikaa. Se voi olla, että näin basistina asiat ovat niin paljon yksinkertaisempia. Jos Suomen keikkapaikkoja miettii, niin on se paras, ellei toiseksi paras paikka soittaa ihan soundin puolesta. Niin ja meininki kyllä ne siis parhaimmillaan, niin onhan tuo ilmiömäistä vetää, kun on niin hyvä lava ja nimenomaan soundi. Ja jos väkeä on mökissä, niin mikä siinä muuta kuin patsastelee. Kyllä, se ehdottomasti ainakin Tampereen yksi hienoimmista paikoistaan soittaa. No, on muitakin hyviä paikkoja toki, riippuu missä ollaan. Teillä on tänään norjalainen orkesteri ja teillä on tanskalainen orkesteri. Oletko sä yhtään kerennyt tekemään tämmöistä researchia, että kenen kanssa te lavaa jaatte jotain? No aika vähän. Mä kävin kyllä YouTubesta kuuntelemaan vähän jotain pätkää, mutta aika pieneksi jäi niin kuin havainnut siitä. Nostin norjalaista lohta sitä varten. En tiedä kauheasti mitä odottaa. Eli tänään te niin sanotusti enemmän keskitytte omaan tekemiseenne? Ja... No ei, kyllä tuossa tulee varmaan pällisteltyä, että mitä kaikkea tuossa tapahtuu. Mutta tietysti täytyy saunassa olla kans kotona ja tulla sitten 5 minuuttia ennen keikkaa. Ai mä ajattelin, että tuonne toiseen saunaan. Ei sitä nyt toisten saunaan. Eikö edes keikan jälkeen mennä? Ei kyllä. Ei enää kehtaa. Ennen kehtas. Ei kyllä aika odottavainen fiilis on sillä lailla, koska sika makea päästä vetää pitkästä aikaa tohon ja tää ryhmä on aika kova äijää tässä näin, niin mä luulen, että tulee ihan kivat kisat. Ja sitten kun klubi on
taputeltu tyylikkäästi, niin mitäs tästä eteenpäin? No lauantaina soitetaan Nokialla keikka Doom Unity ja Einsteinsin kanssa Kerholassa ja kello 10 ja sitten tota... Ihan niinku tää tuli siihen mennessä tilalle. Niin siis soitettiin Nokian Kerholassa ja sitten olisi tarkoitus, että uutta musiikkia. Se on niin kuin aina, että ilman sitä ei oikein mitään. Ja sitten tietysti yritetään saada keikkaa ja kuvataan tänäänkin tuossa klubilla vähän videoa, livepätkää, niin sitten ehkä se on helpompi hankkiakin niitä keikkoja. Ja teillä on semmoinen fiilis, että tässä on tämmöinen kolmen äijän rykelmä, jolla voisi mahdollisesti sitten. Joo, ehdottomasti. Trio Sober. Niin, no Ollista no ei vielä tiedä. Duo Sober kai kuulosta niin. Pahaa. En mä siihen soberin viitannut. Niin ei, siis siitähän se lähtee, että aletaan tuottamaan uusia nuotteja ja mennään vähän painamaan rekordnappia, niin joo, mä luulen, että sieltä syttyy sitten. Mulla on toissapäivänä juuri valmistu uusi biisi ja sitä tässä demottelee. Ja ylihuomenna kanssa. Ylihuomenna kanssa. Viimeksi kun sä oot studioon astunut, niin sä teit kaiken itse ja se oli sulle tosi iso juttu henkisesti varsinkin. Musta sä puhuttiin paljon silloin, joo, että tavallaan oli pakkokin toteuttaa kaikki. Joo, itse. Ei ollut oikein vaihtoehtoja. Niin nyt sä oot selvästi henkisesti eri paikassa. Joo, ilman muuta, että se semmonen ihmisten kanssa tekeminen, niin kyllä sitä tuli aika nopeasti ikävä, kun yksin pari vuotta tuo kellarin pimennossa teki. Ja se, että ilman muuta seuraava, mitä teen, olisi mahtava tehdä tällä porukalla. Se on niin kuin selkeä. Mitä uskot tuovas seuraaviin, mitä nyt sitten ikinä keksittekään, niin mikä sulla on tavallaan semmoinen päällimmäinen fiilis? Rummut. Tuo nyt edes rummut. Varmasti sovittamiseen aika paljonkin, mutta kyllähän ne Madhau-biisit varmasti tulee hyvin pitkälle tekemään, mutta bändillä sovitetaan sitten. Sitä on vaikea sanoa vielä, kun niihin ei ole päästy niin silleen vielä käsiksi. Jos vertaat vaikka edelliseen ryhmään, kun olette Masan kanssa tehnyt, niin oot itsekin soittanut vähän erilaista musaa sen jälkeen. Joo. Kyllä, mä luulen, että siinä niinku sovittamispuolella ja semmoisena niinku ideoimisessa varmasti niin siitä on jeesi. Ja sitten että mä oon Ollinkaan kanssa tehnyt, että se on vähän semmoista odottavaa fiilistä, että mitä tulee, mutta ei varmasti huono, mä uskon. Ja Olli ottaa tai on ottamatta roolia, että minkälaista viittaa tuolle Mathalle, sä oot semmoinen viittamies, niin minkälaista viittaa hänelle vuosi 2016 tarjoilla? No mä uskon erittäin vahvasti, että se tulee siinä vaiheessa, kun hän paljastaa uudet munansa saunassa, demonsa, niin mulla yleensä siinä vaiheessa jo kyllä raksuttaa sitten, että luulen, että tahtomattanikin niin varmaan semmoista tuotannollista silmää, korvaa, mitä se nyt sitten onkaan. Peukaloot, niin siihen varmaan tarjoan. Niin nimenomaan, mä luulen, että se on varmaan se hieno juttu, mikä tulee olemaan uuden musiikin tekemisessä, on just se, että kun yksin tekee, niin ei aina ole ihan varma, että onko joku juttu se, mitä kannattaa seurata. Ja sitten siinä kohtaa tulee se, että jos on ihmisiä ympärillä, niin se vaan muuttuu mukavammaksi ja helpommaksi se koko touhu. Mutta ihan mahtavaa oli yksin tehdä toi juttu, että olen kyllä ylpeä siitä. Sä oot siitä yksinäisyydestä lähtenyt uudelleen rakentamaan tämmöistä. No joo, se oli tarkoitus, että joko mä tein jotain tai sitten tää on niinku tässä, koska ei ollut levyyhtiö, eikä ollut bändiä, eikä oikein mitään. Ja nyt on vaikka mitä? Nyt on taas vaikka mitä ja hyvä meininki. Ei mitään. Tänään vedetään Excite Night. Tänään vedettiin, mitenkä tän nyt sitten haluaa paseata. Ei muuta kuin... Mites me vedettiin? Helvetin hyvin meni. Hyvin meni. Ei muuta kuin hei, kiitos kauheasti. Ilari kaatui, ja... aina se istui. Onnea tulevaisuuteen. Kiitos. Kiitos. Seuraavaan.